Hyvää huomenta. Pörsseissä vaihteeksi suvaittu rikastaa osakkeiden hintoja ja SP500-indeksi teki uudet kaikkien aikojen huippunsa. Bidenin tukipaketti meni odotetusti läpi ja pian lentää shekkejä kuluttajille. Vastaavasti valtion velkakirjojen korkojen nousu on ainakin hetkeksi rauhoittunut ja tuoreen velkakirjeiden vesille lasku sujuu ilman suurempia molskahduksia. Joskin tällä nopealiikkeisellä markkinallahan ei voi sanoa mitään varmaksi. Euroopan keskuspankki vuorostaan avasi lisää hanojaan. Ei tämän maailman pelastaminen jää ainakaan rahan puutteesta kiinni. Kiitos taas jo tässä vaiheessa videon katsomisesta. Ole vielä kiitollisempi, jos painat tykkään nappia sekä kommentoit jotain alas, niin ruokitaan vähän noita YouTuben algoritmeja. Kiitos myös kaikille nimiehdotuksista. Kuten ehkä huomasitte, on konseptin nimi muutettu ja uusittu Wernerin vartiksi. Tuskin nämä videot ihan varttiinkaan menee, mutta on se realistisempi kuin tuo edellinen melkein minuutissa. Itse sisältö totta kai pysyy samana ja pyritään pitämään se priimana, kuten tähänkin asti. Puhutaan tällä videolla hieman EKP-läträämisestä, vilautetaan taskulamppua markkinan hämärille kuille, kerron eräästä menestyneestä rahastonhoitajasta ja lopuksi olen rakentanut pari indeksiä tai osakekoria perustuen sijoitusfoorumin lempiosakkeisiin. Katsotaan, miten yhteisön lempiosakepoiminnat pärjää. Makrorintamalla Euroopan keskuspankki piti eilen tosiaan ohjauskoron ennallaan, mutta isompi uutinen oli arvopaperiostojen kiihdyttäminen lähiaikoina, ettei ne korot vaan vahingossa pääsisi nousemaan. Huomautettakaa kuitenkin, että arvopaperiosto-ohjelman lopullinen kokoluokkahan ei muuttunut. Nousevan inflaation keskuspankki näkee väliaikaisena. Keskuspankkihan omistaa yhä suurimman osan valtion velkakirjoista. Mitä se tarkoittaa ja voisiko keskuspankit vain suoraan rahoittaa valtiota, pohti eilen Marjana ja Antti makrovideolla. Kannattaa ehdottomasti katsoa, mä en käy tässä siitä tarkemmin detaljeja läpi. Laitan linkin kuvaukseen alle. Inflaatiosta mainittakoon sen verran tällä videolla, että tämän viikon inflaatiodata Yhdysvalloissa osui odotuksiin, mutta sijoittajan on hyvä tiedostaa lähikuukausina se seikka, että inflaatiota usein mitataan vuositason muutoksella. Viime vuonna samaan aikaan NS-vertailukausi oli todella heikko, kun inflaatio oli täysin maassa koronakriisin alkamisen takia. Kuten tämä loistava kuvaaja meidän foorumin jäsen Porssi Petteri havainnollistaa, voi inflaatio kiihtyä vaikkapa 3% lähikuukausina, kun mitataan vuositason muutosta. Markkinan kummallisilla ja hämärillä kuilla heitettäköön taskulampun valokeilla hetkeksi taas GameStopiin, jonka osake koki jäätävän raalin aiemmin tällä viikolla. En sano enempää, katsokaa nyt tuota kuvaajaa vaan. Toisaalta mainittakoon, että markkinalla ollaan lanseeraamassa FOMO-nimistä ETF, joka pyrkii tarttumaan uusimpiin sijoittajien villityksiin. Ajan kuvaa, sanoisin. Olen välillä nostanut näillä videoilla esiin erilaisia sijoittajia, joilta tai joista voi oppia jotain hyödyllistä. Joko he ovat tehneet jotain oikein tai jotain väärin, mistä me muut voimme oppia. Sijoittaminenhan on laji, missä tulee väkisinkin tehtyä virheitä, mitkä tuntuu omassa lompakossa. Mutta tässä laissa on myös se luksusominaisuus, että ei ole pakko tunkea omaan enää ensimmäisenä jokaiseen paikkaan, vaan voi oppia muiden virheistä ja mikä parasta, sehän ei maksa mitään. Katson eilen Yhdistyneen kuningaskunnan Warren Buffettiksi tituleeraton rahastonhoitaja Terry Smithin osakkaille ja toki muillekin tarkoitettuja vuotuisen kokouksen striimiä. Terry Smith on mielenkiintoinen veikko ja hänellä on analyytikko taustaa. Ysärin alussa hän kirjoitti asiakkaille tutkimuspaperin, miksi tietyt nimekkäät brittiyhtiöt menivät nurin, vaikka ne olivat virallisesti voitollisia, kiitos hämäävän tilinpidon. No, Smith kirjoitti tässä paperissa, että katsomalla kassavirtoja olisi sijoittaja voinut huomata, että nuo firmathan vuotaa kuin seula. Paperista tuli supersuosittu, jota hän kirjoitti siitä kirjan, mutta riitautui työnantajansa kanssa rojalteista ja sai fudut. Sitten hän operoi pörssiyhtiössä johtajana ja vuonna 2010 hän perusti tämän Fund Smith-nimisen rahaston, hieman humoristinen nimi sanoisin. Rahaston koko on nykyään 23 miljardia puntaa, eli ei ihan lilliputtia. Kaiken kukkuraksi merkittävä osa tästä rahasta on ihan tavallisilta säästäjiltä. Terryn rahasto on suht keskitetty verrattuna keskivertorahastoihin, jotka ovat olemassa siksi, jotta varainhoitajat voivat syödä pullaa, velottavat korkeita kuluja ja ne ovat käytännössä kaappi-indeksoijia.
Terin rahasto on tuottanut noin 18% vuodessa perustamisestaan lähtien, eli yli 400% 10 vuodessa. Okei, mä tiedän, teidän katsojen joukossa on vetyä hengittäviä hirmuja, jotka tekee 400% vuodessa, mutta oikeasti tuo 18% vuosituotto, jos sitä pystyy tekemään pitkään, tekee sinusta itse asiassa maailman parhaimpia sijoittajia. Warren Buffettin viimeisen 60 vuoden tuotto Berkshire Hathawayssa on keskimäärin ollut noin 20%, ja hänen varallisuus ylitti muuta juuri 100 miljardia dollaria 90-vuotiaana, miettikää sitä. Nostan muutaman omasta mielestäni miettimisen arvoisen pointin tästä vuotuista kokouksesta. Suosittelen tietysti katsomaan koko striimin, laitan linkin taas tähän alle. Ensinnäkin tänä aikakautena, kun sijoittajat rakastavat kompleksisuutta, treidaamista ja erilaista ihme ADHD-hösselöintiä lapusta toiseen, on Terin rahasto yksinkertaisen kaunis, mitä sen strategiaan tulee. Siinä on kolme tukipilaria. Ensimmäinen, sijoita vain hyviin yhtiöihin. Toinen, älä maksa niiden osakkeista liikaa. Ja kolmas, älä tee mitään. No, mitä hyvä yhtiö tarkoittaa tälle rahastolle? Tästä voi jokainen yksityissijoittaja myös oppia. Hyvä yhtiö on Terille sellainen, jolla on hyvä oman pääoman tuotto. Tai no, tuossa puhutaan sijoitetun pääoman tuotosta, mutta yleensä noi kulkee semilähällä toisiaan. Jos firma saa itse tuottamaan rahat paremmin kuin sijoittaja itse saisi, eikö se ole aika jees firma silloin säilyttää omia hilloja, eikö niin? Toisekseen, Terin firmat ovat paljon kannattavampia kuin keskivertofirmat. Kuten näette, niiden marginaalit ovat leveämpiä kuin keskivertoyhtiöiden pörssissä. Korkea kannattavuus kertoo hinnoitteluvoimasta ja siitä, että firman tuotteet todella ovat tarpeellisia. Sitten, Terin firmat tekee hyvää kassavirtaa suhteessa tulokseen. Esimerkiksi niin, että niiden asiakkaat maksavat niille nopeammin, mitä ne joutuvat maksamaan omille alihankkijoille, jolloin ne vellovat hillossa. Normaalisti keskivertoyhtiöllä tuo suhdeluku on noin 8%, mutta viime vuonna tuo oli poikkeuksellisen korkea koronakriisi johtuen. Tuo viimeinen noiston suhdeluku, kuinka monta kertaa enemmän firma tekee voittoa suhteessa lainojen korkomenoihin, mikä indikoi kuinka vahvoilla jaloilla firman taloudet seisovat, ja taseeltahan nuo ovat siis aika vahvoja. Toinen sääntö, älä maksa liikaa, pitäisi olla kaikille melko selkeä. Paraskaan yhtiö ei välttämättä ole hyvä sijoitus, jos sitä vaan maksaa liikaa. Toki hyvistä yhtiöistähän voi maksaa aika paljon, kuten Terry huomauttaa. Myöhemmin videolla näkyy kuvaa ja huomatkaa, nämä eivät ole muuten suttusia kuvaajia, missä on valikoitu joukko laadukkaita bisneksiä ja kuinka paljon niistä olisi voinut maksaa peillä mitattuna, ja ne olisivat silti tuottaneet 7% vuosituoton viimeiset vajaa 50 vuoden ajan, eli siis vähän reilu indeksin verran. Mutta tähän haluan huomauttaa kriittisesti, että tässä syyllistytään herkästi NS-selviytymisharhaan. Monet 70-luvun tähtibisneksistä eivät ole selvinneet tähän päivään mairittelevassa kunnossa, jos ovat selvinneet ollenkaan. Tuo joukko, josta olisi voinut maksaa älyttömiä kertoimia, on siis oikeasti tosi pieni, jotka etukäteen tiedä, onko se PE200X maksava yhtiö enää olemassa 50 vuoden päästä. Selviytymisharhaa kuvastaneet konkreettisesti tämä esimerkki toisen maailmansodan ajalta, kun Yhdysvalloissa statistikot miettivät, mitä kohtia lentokoneissa, jotka palasivat pommitusreissuilta, pitäisi oikein vahvistaa. Armeijan kaverit kun ehdottivat, että intuitiivisesti noita kohtia, mihin on tullut eniten osumia ilmatorjunnasta, pitäisi vahvistaa. Mutta, kuten statistikot oikein huomauttivat, ne on nuo kohdat, mihin selvinneet lentokoneet eivät olleet saaneet osumia itse asiassa, mitä pitäisi vahvistaa, koska todennäköisesti ne pudonneet koneet olivat saaneet osumia just ilmatorjunnasta juuri noihin kohtiin. Miettikää tätä kuvaa aina, kun näette hekumoivia kuvaajia osakkeista, joista olisi voinut maksaa maltaita ja ne olisi silti voinut tuottaa hyvin. Suurin osa pörssiyhtiöistä kun on keskikertaisia tai huonoja sijoituksia pitkässä juoksussa valitettavasti. Viimeinen kohta, älä tee mitään, tuntuu olevan poissa muodista nykypäivänä. Mutta kun ei tee paljon kauppaa, tulee tehtyä parempia ostoksia, kun niitä tulee enemmän harkittua. Ja mikä vielä tärkeämpää, ei maksa turhia kaupankäyntikuluja tai veroja. Terin tyyli on holdata hyviä yhtiöitä todella pitkään, mielellään ikuisesti, niin korkoa korolle -efekti pääsee puremaan oikein kunnolla. Kysymys- ja vastaussessiossa Terry ja hänen aisapari Julian, jolla on jostain syystä takana viinapulloja ja vaseliinia, mutta sitten tajusin, että tuossa hyllykössä taitaa olla Fundsmithin omistamien yhtiöiden tuotteita, kommentoi myös inflaatiovaikutusta yhtiöihin. Terry huomauttaa, että parhaat yhtiöthän olisivat niitä, jonka kaltaisiin Fundsmith itse sijoittaakin, eli firmoihin, firmoja, joilla on korkea oman pääoman tuotto.
Miettikää, jos inflaatio laukkaisi vaikka sinne 10% näitä omistatte firman, jonka oman pääoman tuotto on 10%, niin käytännössä inflaatio huomioiden firmahan ei tuota reaalisesti mitään, vaan se juoksee vaan paikallaan. Mutta jos oman pääoman tuotto onkin 25%, niin kelpaa istua kovassakin inflaatiossa kyydissä. Toisaalta jos firmalla on korkeat marginaalit, se kertoo hinnoitteluvoimasta ja kyvystä siirtää se nouseva inflaatio asiakkaiden piikkiin. Toki korkeampi inflaatio iskisi muun muassa korkojen kautta sitten arvostustasoihin, mutta se on eri asia. Mainittako vielä yksi seikka. Terry ei sijoita öljyyhtiöihin, niin kuin toivottavasti tästä monet muutkaan ei ESG-mielessä sijoita. Koska ne ovat syklisiä, niiden pitää koko ajan löytää uusia pulppuvia lähteitä öljyä, mikä ei ole helppoa enää tänä päivänä. Mutta tämä slaide on ehkä eniten ajatuksia herättävää. Miksi mä nostan tämän on se, että tätä näkee muillakin perinteisillä toimialoilla tätä syntiä. Ne ovat eläneet täysin yli varojensa. Viimeisen 10 vuoden ajalta ne ovat generoineet vapaata kassavirtaa yli 300 miljardia. Vapaa kassavirta on siis se määrä hilloa, mitä jää investointien jälkeen käteen ja sitä voi periaatteessa jakaa vapaasti omistajille. Mutta ne ovat palauttaneet melkein 600 miljardia omistajilleen samalla aikajänteellä osinkojen ja omien osakkeiden ostojen muodossa. Olkaapi varovaisia tällaisten tuflajafirmojen kanssa. Jos ne eivät osaa handlata edes omaa talouttaan, ei niillä ole paikkaa säästäväisen sijoittajan salkkuun. Miltä näyttäisi osakesalkku, johon kasataan Inderesin sijoitusfoorumin lempiosakkeet? Monet sijoitusfoorumilaiset ovat pohtineetkin tätä asiaa pitkin vuotta, koska meidän yhteisössä on eittämättä jäätävän osaavia osakepoimijoita. Päätin viime videon pohdinnasta rohkaistuneena rakentaa foorumilaisten salkkuja kuvaavia indeksiä käyttäen Bloombergin loistavaa softaa 80-luvulta. Näitä voisi rakentaa monella tapaa ja aion jatkossa tutkia tätä aihetta lisää, mutta tässä on muutama karkea indeksi. Huom, nämä on tehty hieman kieliposkessa, mutta on näissä jotain totuuden siementäkin. Tässä ensimmäisessä on mukana top 10 foorumin seuratuinta osaketta. Määrittelen seuratuimman osakkeen siten, minkä yhtiöiden foorumiketjuja on katseltu eniten. Se kun kertoo ehkä sijoittajien kiinnostuksesta kuitenkin parhaiten. No, nämähän on helppo kasata tällä kriteerillä, mutta yhden tviikkauksen tein. Nimittäin top 10 olisi kuulunut sinänsä Wärtsilä, mutta lisäsin sinne silti sen sijaan Plugin, koska Plugin ketjussa on melkein yhtä paljon lukijoita ja siitä keskustellaan myös energia-alan tulevaisuusketjussa. Toki tuo ketju koskee myös Wärtsilää, joten tästä voi olla kahta mieltä ja tästä voi argumentoida suuntaan ja toiseen. Yhtä kaikki, en pidättele kauempaa jännitystä. Katsotaan, miten tällainen salkku pärjää, mihin kuuluu foorumin suosikkeja, kuten Qt, Nokia, Smartai ja Remedy. Jos Blumma laski oikein, on tällainen salkku tuottanut viimeisen vuoden aikana plus 120% versus Helsingin pörssi, mikä on tuottanut väsyneesti plus 40% vastaavalla ajan jaksolla. Inderesin mallisalkuhan tuo myös pesee ihan mennen tullen. Laitoin kaikki yhtiöt 10% alkupainolla tuonne sisään. Kuten näkyy, tuo Tekno ja Vetyen korjausliike on rangaissut foorumin salkkua isosti viime viikkoina. Huomatkaa myös, että Smartaista ei ole puhuttu mitään vuosi sitten. Eli tämä salkkuhan on hieman siis jälkiviisastelun makuinen. Ehkäpä top 20 indeksi olisi hieman tasapainoisempi, mutta siellä on mukana sitten jo hajanaisempaa sakkia, kuten just sitä Wärtsilää, Nikolaa, Metso-autotekijä, Finnaaria ja Nanoformia ja paljon muita, niin kuin tuossa näette. Tämä top 20 indeksi on tuottanutkin paljon heikommin, joskin sekin on voittanut indeksi. Inderesin mallisalkun selkää se ei kuitenkaan enää pääse pesemään. Kyllä nämä molemmat kertoo siitä, että tuolta foorumilta voi poimia todella hyviä idiksiä, mutta ei ehkä ihan mitään vähäriskisimpiä osakkeita, kuten tuosta volatiliteetista huomaa. Ideoita indeksin rakentamiseen otetaan myös jatkossa mukaan, mä kokeilen erilaisia kriteerejä, joiden muuta mielenkiintoista rakentaa näitä yhtä kaikki. Inderes.fi:stä löytyy tänään makron lisäksi Enedon yhtiöpäivitys sekä vähän ennakkokommentteja vielä tulevista tuloksista. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää sijoitusfoorumin tasoisia osakepoimintoja.